Ja nyt sitten lähdetäänkin finaalin kolmanteen mappiin. Protosseri johtaessa finaaleet 2-0. Ja laitetaanpa tapit päälle. Eli Meteran täällä vasemmassa alakulmassa. Oranssina tossina. Tällä hetkellä häviö 0-2. Ja oikeassa yläkulmassa on Protosser, vihreät serkki. Ja mappi olisi GSL, Taltari, Maltar. Tässä on kaikki positionit mahdollista, mutta Protosser nyt vähän tuuritti ja sai crossit, ja luultavasti Zerg-pelaaja tykkää siitä enemmän kuin Protoss-pelaaja. Ja varmaankin nähdään pitkä makropeli tällä kentällä, kun tuon kolmosen saa kumminkin niin helposti otettua Protossina, että... Jep, ja varsinkin toi kolmonen on niinku kauimmainen expo viholliseen, ei siinä mitään muut kuin, että onko tässä edes kivi sinne? Ei olisi kivi tossa expalla. Joo, ei ole. Eli sieltä voi mutta tulla... vaan yksi kaasu. Jep. Jee, yeah, yeah. No, katsotaan nyt, avaako Protosser taas spawning poolilla, mitä se on tehnyt tässä. Luultavasti, koska Hatch First ei pysty holdaamaan Taldarimilla. Jep, ja Protosser on Fightlinein pelaaja. Ja Meteorain on Suprin pelaaja. Ja myös Elfin oppilas. Ei ole Elfi vissiin päässyt vielä PvZ-taktiikoihin, kun ollaan häviöllä 0-2. Ja sieltä tuleekin sitten muuri tuohon Naturalille. Eli Meteorail luultavasti koittaa jonkinlaista Vastexpa-avausta ja näyttää Forge-Expalt itse asiassa. Ja Protosser tyyli ensimmäistä kertaa heittää 15. Jep, ekaa kertaa Hatchfirsti tänään. Et nyt luultavasti nähdään, ja tuolta lähtee kannonrussi tulee Meteoreinilta, ja voi olla, että saa helpo voiton tästä kentältä, tältä kentältä. Nyt vähän katsotaan, miten Proppe pysyy elossa. Siinä koittaa Meteorain vähän mutkitella. Ja eka pylonen kohta valmistuu. Katsotaan, miten Meteorain jatkaa tätä. voisiko tätä nyt sanoa, kai tämä nyt on kannonrussi, tai sitten ei. Vähän laittoi vaan painetta. Katsotaan, koittaako vielä heittää pyloneita. Ja ainakaan Prope ei tällä hetkellä tule yhtään kappaletta Meteorainille. Siellä on 500-600 mineraalia. Ei tiedä, eikö riitä multitaskin vai mitä hän yrittää. En kyllä ymmärrä, miksi Meteorain ei nyt cannon rushaa Protosseria. Kun tämä olisi ollut suora voitto tai cancelit oli Hatcherille, että erittäin yllättävä päätös. Jep. Ja tällä hetkellä Meteorain on sitten supply-blogissa jonkun aikaa. Ja Prope ei tehnyt tuon härässä aikana, mutta Nexuksa sen tähetti maahan. Oli kyllä vähän jotenkin outo. Oli joo. Vähän niinku sille epävarmalta vaikutti. Eka oli kannan russaamassa, mutta sitten päätti, ettei kannan russaakaan. Ja sieltä tulee tupla gateway alas ja muuri on aika hyvällä mallilla. Ja forkehan siinä totta kai on. Ja sieltä tulee jotain pingaus tonne, mutta mä ainakaan näe siinä yhtään mitään. Saa nähdä, löytääkö Protosseri ton Propea tuolla tuota kolmoselta. Jep, luultavasti. Heittää sinne. Heti menossa attack movea sinne, että heti löytää. Ei välttämättä näe, katsotaan. Kyllä pitäisi nähdä meikä veikkoa. Niin pitäisikin. Ei nähnyt, ei riittänyt aamove syvyys tuonne tarpeeksi pitkälle ylhäälle. Ja mitäs täällä tapahtuu? No nyt varmaan sit ronetetaan ja tehdään niitä verkkareita ja sieltä tuleekin verkkareet mainis tuonne Meteorainin expolla ja sieltä otetaan 1-0. Ja pinna kannattaa nyt nähdään, saakohan... Nyt nähdään, että saako Meteoreen tuon pylonin tuohon, että tuleeko heti aggressi. No sillä ei ole superi vielä, mutta... Katsotaan nyt, mikä on Meteorainin vastaus tuolle nopealle kolmoselle. Näyttää ainakin kahden kannon. Krono selotti heti ulos, että näyttää jonkinnäköiset selottirussilta vähän painetta päälle. Pystyy. Ei saa kolmatta pystyä. Protosseri kyllä ehdottomasti on kanselaamassa ton kolmosen ja ottaa sen tuolta luultavasti tuolta alapuolelta. Ei tossa ole mitään järkeä mennä noitten kannan ettenkin. Meni jo.
Nexuksen kanssa. Ja nyt on selvä kanssa. Nexus kanssa, eli ja kaikki järjen mukaan se tulee. Tänne juttu, Protosser syöttää koko ajan pelkkää lingiä tulossa, niin. Ei kansellaan nyt. Niin. Ei kansellaan, mutta tää oli kyllä erittäin yllättävä päätös. Se kyllä varmaan todennäköisesti menee alas. Link speedi olisi tulossa, on vaan massalingi ilman speediä. Nyt kyllä tulee nämä kanonit maksaa itsensä, eli siellä on jo 5 tappoa molemmille, 7. Ja siellä on selotteja tulossa naturalle, ja selotit näkee heti uuden paseen, ja Protosser kansellaan. Eli tää on nyt 2 peissi vastaan 2 peissi luultavasti. Ja tuolla yhdellä kanonilla on 13 tappoa, ja siitä lähtee vielä vörkkäri. En nyt tiedä mitä Protosser ajattelee, mutta meikä veikkaa, että ainakin tää on hyvä alku Meteorainille. Joo, ihan se niin. Taas lähti vörkkäri. Ja 15 tappoa, 16 tappoa ja vielä jatkuu. Nyt tulee kyllä vikat lingit lopettaa tän. Vielä on elossa 15 tappoa. Ja nyt itse asiassa Meteore... 21. Meteore ei voi suoraan mennä Protosserin naturaliin nyt. Protosserilla ei ole mitään. Nyt on kyllä Protosserilta jotain ihan älytön pelaamista. En tiedä mitä ajatteli. Ja nyt sit otetaan sit vörkkäreitä alas. Ja tää expa kyllä lähtee maahan. Näyttää kyllä helpolta voitolta Meteoreenina nyt. Pitäis kyllä voittaa joo. Joo, ja Link Speedi ei oo vieläkään valmis, ja Lingia on tosi paljon tuolla. Ilman Speedi. Ja nyt kun ei nuku noita selotti. Se käyttäis varpata tänne noin kolmosella vielä muutama selotti. Saako hätsi alas, koittaa vähän mikroa. Aika hyvä mikro itse asiassa. Sain pelastettu tuo yhden siilotin kahdella HP:llä. Nyt olisi voinut jossa kyllä vaan tosta pois, mutta se ei ole niin väliksi. 8 HP:t siilot on vielä kielossa, koska sieltit. Ja samaan aikaan Meteora on mennyt tupla Starkit. Jännä juttu, että on tehnyt Phoenixeen. Melkein olisi itse tehnyt tossa tilanteessa Voitereit. Voitereilla olisi melkein voinut voittaa suoraan. Ja nää chillotit kyllä on tosissaankin maksanut itsensä takas, ainakin yhden hätsi saa olla, saako toista, ei välttämättä. Ei saa. Ja nyt kun katsotaan units lost tapia, niin siellä on 901 unittia, Protosser menettänyt 3300 vastaan, Meteorani 1250, eli siinä on 2 000 eroja kuitenkin melkein samalla ekonomialla ollaan menty 10 minuuttia. Ja katsotaan vielä units tapia, niin siellä on 48 Propee vastaa 28 Tronee, eli Meteorainilla on todella selvä etu. Kyllä sieltä varmaan tulee suoraan se keikä, kun näkee nää Phoenixit. Ja Warpgate ei ole valmis, onko vai Cyber... No on sieltä, on nyt. Ei kun ei ole Warpgate valmis, nyt vasta lähtee researchi 11 minuutin kohdalla. Varmaan hitain Warpgate ikinä. Jep, ei oo vissiin multitaskinga riittänyt, se ei kuitenkaan paljon maksa. Se tulee muuten Warp Prismikin kanssa. Näyttää kyllä Elfin piltit loppujen lopuksi. Toi mutta pelaaminen... Overlord scouttaa Warp Prismin, että se kannattaisi ehkä... Ja massaspore ei tulossa. No mut silti saadaan verkkari tapahtuu lisää ja muutenkin johto on melkein... 15, ja siitä otetaan. Overlord näkis Warpiksi. Ja mainissakin on 3 sporea. Nyt Protosser joutuu tuhlaamaan näitä varoja. Eli siellä on 7 sporea. Nyt niitä siirrellään tonne kakkospaselle, joka vasta tuhottiin. Ja Protosserilla on lingit tossa väijymässä. Ja lisää Phoenixia koko ajan tulossa. Ja pinnat toivois yhtä voitereitä. Itse on kyllä samaa mieltä. Että ne voitereit olisi voinut olla hyviäkin. Ties sitten. Ja suplut on tällä hetkellä 90 vastaan 62. Ja toi Hatcher on kyllä lähellä räjähtämispistettä, että sillä on vaan 300 HP 1500. Ja Warp Prismikin on siellä valmiina varppaamaan unitteja. Katsotaan nyt mihin sitten lopulta Meteora lähtee, sieltä tulee Warp Gate.
Robotics Babe, mutta mitä on mahdollista, että Protosser on nähnyt kaiken yhdellä Overlordilla, vaikka Meteorainilla on massa fiiniksi? Onko Move Commandilla sit lennelly? Eli Protosser näkee kaiken, tosta voi ottaa kyllä suoraan. Ja nyt sieltä lähtee sitten Selot Warppi, ja luultavasti suoraan menee vaan ton kolmosen kimppuun. Jep, ja siellä ei oo Spine. Hytri tuli kaksi kappaletta, mutta ne ei kyllä millään riitä. Ei. Meteorain ottaa itse samalla kolmosta. Ja yllättävän tiukille se meni, mutta tulihan se otettua maahan. Ja näin Meteorain oikeastaan ottaa lisää johtaja samalla. Phoenixit on tehnyt omaa tuhoa tässä expalla. Ja Protossa reittää heti tois uuden hätsin. Ja sieltä tulee Gateway Moore ja kolme kannonia. Aika varmasti pelaan, että Meteoreen, että ei halua mitään Lingran baita tänne kolmannelle ollenkaan. Protosserilla on kyllä hyvä mappikontrolli, kun katsotaan